No niin, tervetuloa aseiden esittely. Hienompi tuokio. Nyt mulla on käsissä M47 puukkohaulikko. Lippaaseen menee 30 kutia kerralla. Itse teippaamat maskit naamioteipillä. Oli vielä yksi, kaksi, niin vähän enemmänkin vielä. No. Kyllä toimii hyvin. Kyllä lähtee. Sitten on vielä vähän lisää pumppuhaulikko. Ja siinä oli kaikki tällä kertaa. Ja se on sitten niin kuin